kahdeksannen luokan oppikirjan kahdeksannen luvun kolmas osa, toisen maailmansodan sotatapahtumat, sodan ratkaisu. Väliotsikko, sotaonni kääntyy. Akselivaltojen menestys oli huipussaan kesällä 1942. Japanin maavoimat valloittivat saariryhmän toisensa jälkeen ja Indokiinassa edettiin kohti brittien hallitsemaa Intiaa. Saksalaiset olivat aloittaneet uuden hyökkäyksen Neuvostoliittoa vastaan itärintaman eteläosassa. Vaikka sitä ei tuolloin tiedetty, tämä oli kuitenkin sodan käännekohta. Alkumenestyksen jälkeen saksalaisten eteneminen pysähtyi. Bakun öljykentät jäivät valtaamatta, mikä tarkoitti sitä, että Saksan armeija alkoi kärsiä jatkuvasti pahenevasta polttoainepulasta. Lisäksi Stalingradin kaupungista käytiin taistelu, joka alkoi syksyllä 1942 ja päättyi alkuvuodesta 1943 Neuvostoliiton voittoon. Molemmat osapuolet menettivät taistelussa satoja tuhansia miehiä ja valtavasti kalustoa. Neuvostoliitolla oli siihen varaa, mutta Saksalla ei. Tämän jälkeen Saksan armeija ei kyennyt enää laajamittaisiin onnistuneisiin hyökkäyksiin, vaan oli lähinnä puolustuskannalla. Kesällä 1943 käyty historian suurin panssaritaistelu Kurskissa päättyi Saksan tappioon ja aiheutti korvaamatonta vahinkoa Saksan panssarijoukoille. Länsirintamalla Saksa kärsi tappion ensin Pohjois-Afrikassa, jonne saksalaiset olivat lähteneet syksyllä 1940 auttamaan liittolaistaan Italiaa. Vaikka välillä Egypti ja Suetsin kanava olivatkin uhattuina, lokakuussa 1942 pysäytti Englannin armeija El Alamainin taistelussa saksalaiset lopullisesti. Saksalaisten tappio varmisti Yhdysvaltain armeijan suorittama maihin nousu loppuvuodesta 1942, jonka jälkeen Saksan Afrikan joukot joutuivat taistelemaan kahdella rintamalla, kunnes antautuivat lopulta keväällä 1943. Jo syksyllä liittoutuneiden joukot tekivät maihin nousun Sisiliaan. Näiden taisteluiden aikana Mussolini syrjäytettiin vallasta ja fasismista luopunut Italia teki rauhan liittoutuneiden kanssa. Taistelut siirtyivät Italian niemimaalle, jossa taisteltiin sodan loppuun saakka. Liittoutuneiden voitto Euroopassa. Merkittävimpi tappio Saksalle oli, kun länsiliittoutuneet tekivät Pohjois-Ranskassa onnistuneen maihin nousun Normandiaan kesäkuun alussa 1944. Saksalaiset puolustautuivat sitkeästi, mutta lopulta liittoutuneiden materiaalinen ylivoima ratkaisi taistelun ja Saksan armeijan oli vetäydyttävä. Syksyllä 1944 saksalaiset olivat vetäytyneet Ranskasta Saksaan Reinjoelle ja Belgian alueelle. Vielä vuodenvaihteessa Saksan armeija Hitlerin määräyksestä yritti saarrostaa ja tuhota osan liittoutuneiden armeijasta, mutta tämä Ardennien taistelu päättyi Saksan tappioon ja suuriin menetyksiin. Keväällä 1945 liittoutuneiden armeijat jatkoivat etenemistään Saksan alueelle, joka oli kärsinyt suuresti länsiliittoutuneiden ilmavoimien pommituksista. Kuitenkin sotatoimet ratkaistiin itärintamalla. Kesäkuussa 1944 puna-armeija aloittama operaatio Bagration tuhosi suuren osan Saksan armeijasta. Saksalaisten vetäytyminen oli nyt nopeaa, mutta ne kykenivät tuottamaan puna-armeijalle suuria tappioita. Syksyllä 1944 Saksan liittolaiset alkoivat luopua yksi kerrallaan sopimuksistaan. Romania, Suomi, Bulgaria ja Unkari irtautuivat Saksasta. Suomea lukuun ottamatta Neuvostoliitto miehitti valtiot, kuten myös muut alueet, joilta Saksa vetäytyi. Keväällä 1945 nähtiin viimeinen suuri hyökkäys, kun ylivoimainen puna-armeija aloitti hyökkäyksen Berliiniin. Kaupunki saarrettiin ja siitä käytiin ankaria taisteluita, kunnes kaupunkiin jäänyt Hitler teki lopulta itsemurhan ja Saksa antautui. Sota Euroopassa oli päättynyt. Väliotsikko. Japani kukistuu. Tyynellämerellä sota vielä jatkui. Japanilaisten ei onnistunut päästä Intiaan kovista yrityksistä huolimatta. Myös saaristoista käydyissä taisteluissa liittoutuneet perivät voiton. Alkuvuonna 1943 ratkennut Guadalcanalin taistelu tarkoitti, että Japanin tie Australiaan oli suljettu. Tämän jälkeen Yhdysvallat ryhtyi käyttämään niin sanottua heinäsirkkataktiikkaa. Japanilaiset olivat miehittäneet ja muuttaneet linnoituksiksi suuren määrän Tyynenmeren saaria.
Amerikkalaiset eivät pyrkineetkään valtaamaan niitä kaikkia, vaan ainoastaan huoltoyhteyksien kannalta välttämättömät. Kuuluisia maihin nousuja olivat esimerkiksi Taravan ja Iwo Jiman taistelut sekä sodan lopussa suoritettu Okinavan valtaus. Valtaamiltaan saarilta Yhdysvaltain pommikoneet kykenivät pommittamaan Japanin kaupunkeja ja teollisuuslaitoksia. Taistelujen yhteydessä liittoutuneet olivat havainneet japanilaisten fanaattisen halun taistella loppuun saakka. Tästä syystä Yhdysvallat pudotti 2 atomipommia Japaniin. Ensimmäinen pommi pudotettiin 6.8.1945 Hiroshimaan ja toinen 9.8. Nagasakiin. Kun vielä Neuvostoliitto aloitti hyökkäyksensä Japania vastaan Manchuriassa, Japani antautui ehdotta 15.8. Toinen maailmansota oli päättynyt. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Kuvassa neuvostosotilaita Stalingradin keskustassa taisteluiden jälkeen. Stalingradin taistelu tuhosi kaupungin, mutta muutti toisen maailmansodan suunnan. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 2. Kuva Normandian Omaha Beachille rantautuvasta maihinnousualuksesta. Amerikkalaissotilaat kahlaavat kohti rantaa ja harjanteen päällä olevia saksalaisten asemia. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 3. Keväällä 1945 Saksa oli lopussa. Kuvassa rautaristin saava sotilas on 16-vuotias. Tuhoutunut kaupunkinäkymä on Berliinin Brandenburgin torilta taisteluiden jälkeen. Oikeassa reunassa puna-armeijan sotilas nostaa lipun liehumaan valtiopäivätalon katolle. Taistelut ovat päättyneet. Kuvien lähteet. Kartta. Jussi Kämäräinen. Muut kuvat. Wikipedia. Kuva 4. Yksi toisen maailmansodan kuuluisimpia kuvia otettiin Iwo Jimalla 23.2.1945. Merijalkaväen sotilaat kohottavat Yhdysvaltain lipun Iwo Jiman Suribachi vuorelle. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 5. Yhdysvallat otti käyttöön aivan uuden tyyppisen aseen, atomipommin. Ylhäällä vasemmalla Hiroshima-ilmatiedustelun kuvassa ennen pommin pudotusta ja oikealla pommin räjähdyksen jälkeen, joka näkyy kuvassa keskellä. Alempana vasemmalla Nagasakin sienipilvi ja oikealla kaupunki ennen ja jälkeen atomipommin. Kuvien lähteet Wikipedia. 8. luvun 3. osa päättyy.